viides Markku Koirikivi. Nyt me hyppäämme sitten Mika Korhosen kilvan Mantan kyytiin katsomaan erikoiskoetta 3, joka oli sen kilpailun ratkaisun nopeasti. Silloin kun varjelmittarin punainen neula soittaa suoraan ylöspäin, se tietää 9000 kierrosta, että aivan pientä kierrosta ajettava kone tuo Korhosen moottori ei ole, mutta vääntöä riittää 5000 kierroksesta asti, kuten Mika sanoi, ylätasoon melkoisen mahtava peli. Ja nyt saavutaan paikkaan, joka on ohjaavalla lippusimalla varustettu. Siellä varustajat ovat paikalla. Siellä on nimittäin syöksynyt Sami tunteella eskortteineensa tuonne vastapenkasta paasti.